täytin 13, mä oon ollut Meilin Lee. Enkä epäröi tehdä spontaania kärrynpyörää, jos vaan siltä tuntuu. En kerskaile, mut 3-vuotiashan on virallisesti aikuinen. Ainakin matkalippujen ikäryhmien mukaan. Hyvä. Mut 3-vuotias virallisesti on perheestä. Voisi sanoa, että mä oon Meilin Lee. Ylisuorittava. Ja kaikki. Tätä junaa liikkumaan. Ja tässä sun palkinto. Kaikessa ei ole kyse vaan musta. Hei, 10 minuuttia myöhässä. Mitä tapahtuu? Kaikki hyvin? Onko nälkä? Tekikö se sulle näin? Paska! Välipalaa? Joo, kiva, kiitti! Älä kato vihkoa, älä kato vihkoa! Onks tässä sun läpsyt vai? Oi! Kuka se on? Tekikö se sulle näin? Sinkin pasko! Hello there. Abby, lyö mua! Valmis. Tuhoutunut tuksua. Oralle seks in. Kakkossia paskakisassa. Ompa paska säs. Katse pallossa hei! Laitan heittoa tulkonaan! Se mun esitelmä oli täyttä paskaa! Sees! Odotas! Menetkö sä tuollaisena ulos? Mä oon äiti!